Joo, katos, no semmonen historia, että mulla on niin Pohjolassa näin kotivakuutukset ja 3 kiinteistövakuutusta. Ja nyt kun mä tuossa viime tammikuussa tein autokaupat, niin sinne autokauppaan tuli Vennialta tämmönen, en mä tiedä onko sitten ilmanen vakuutus. Ja mä ajattelin, että että Tarniosta sitten palautettaisiin se entinen kasko ja toi liikennevakuutus. Joo. Joo. Se on mennyt, eli rekkari varmaankin tarvitsi siitä.